piirrettä? Laiska, luotettava, jääräpäinen. No, mistä sä oot itsestäsi ylpeä? 100 kilon varmuudella. Mikä on koulutuksesi? Eräjorma. Sinkku vai varattu, ja jos sinkku, niin miksi? Periaatteessa sinkku. Periaatteessa varattu. Fuck buddy. Mitä olet 10 vuoden päästä? En tiedä vielä. Millainen on sun ihanen nainen? Sitä on aika vaikea kuvailla niin etukäteen, että sen tietää sit, kun sen näkee. Miten vietät vapaa-aikasi? No, esimerkiksi konsolipelit ja sitten sarjoja ja netistä katsella ja kavereitten kanssa hengätä. Onko sulla mitään harrastuksia? No, periaatteessa varsinaista aktiivista harrastusta ei ole, mutta harrasteita on jonkin verran. Niistä voisi mainita esimerkiksi airsoftin, pesäpallon ja kolikkopelit. Mikä on sun elämässä kohokohta? Se ei ole vielä tullut. Miten sut isketään? Helposti. Entä miten sä isket muita? Siihen ei osaa vastata. Mä oon jäänyt itsellekin epäselväksi. Mikä on sun poliittinen kantasi? Mä oon vasemmisto puolella, koska ne ajaa työväenasiaa. Millainen musiikkimaku sulla on ja mikä on sun lempibändisi? No, musiikkimaku on silleen, että se vaihtelee aika lailla laidasta laitaan, että pitää klassisesta raskaaseen heavy death metal YMS, että löytyy ihan joka genreä. Ja no, suosikkibändeistä voisi sanoa oikeastaan 2, että Rammstein on tämmönen ulkomaalainen, mistä pidän tosi paljon, ja sitten Glammy on suomalainen. Minkälaiset kaveripiirit sulla on? No, kaveripiirit on oikeastaan niitä on periaatteessa 4. Että ne liittyy aina niin kuin jo yhteen parhaaseen kaverin periaatteessa. Pönä Hyvinkäällä, sitten Rajamäki, Nurmijärvi, niin Joonas ja sitten no Jani on sitten yksittäinen, joka on niinku tuolla. No itse asiassa 3 Jania löytyy kaveripiiristä. Joo. Jokaiseen löytyy vähän se sitten. Entä ketä on sun paras ystäväsi? No paras ystävä ehkä. No niitä on periaatteessa 3, sitä on paha laittaa ketään niinku edellä muuta, mutta jos pitää niinku valita, niin Pönä. Sun seksuaalisuudestasi on noussut suuri halu piireissä. Mikä se on? Hetero. Kiitos. Perkele! Kalle, menin päälle taikka alle, se tuntuu paremmalle, kun sylissä on iso nalle Kalle. Se tykkää oravista, mistä lampaista ja kaikista eläimistä rakkaista.